Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa tänne uuden Survival Gamesien pariin, tai Survival Games pelin pariin, 16 pelaajaa. Ja tällä kertaa me pelataan SG4:ssa, MCSG uudessa tämmöisessä serverissä, eu.backplay.net. Ja joo, lähdetään meidän taakse tästä ja katsotaan mihin tää peli vie. Toivottavasti johonkin hyvää ja tästä tulee itse asiassa hyvä peli. Silleen. Katsotaan mitä tulee, katsotaan mitä tulee. Okei, tää lähtee taaksepäin, mitä todennäköisemmin. Kertaan ottaa tää kulma chesti tästä. Kaapule. Joku häiritsee nää kengät. Noin. Voimme jatkaa eteenpäin. Tässä on tyyppi. Se menee tuolta takaovesta sisään. Mä haluan käydä rektaa tän tyypin. Mä en usko, että se tietää, että mä oon täällä. Jos pitää laittaa 1.7 vähän. Okei. Okay. Kyllä se meni yllättävän hyvin. Me ei edes kuoltu. Okei. Okay. Ja mun pitää mennä etsiä seuraavia chestejä täältä ja... chille. Onks mulla edes custom sky päällä? Voldi, custom sky päälle. Noni, sitä vähän minäkin. Jättää paljon paremmalta. Joo. Käy äkkiä tältä hakea tää chestiä, kun tuota, että kukaan ei käy painosta meidän nappulaa siitä. Okei, joku on käynyt täällä. Onkohan se mennyt tänne ylös? Tuon tavalla, että se ei mennyt tänne ylös, se ei vie tätä paikkaa, mutta... Nyt todennäköisesti minä tietää. You're kinda screwed. Jos se löytää sen hyvän chestin täältä. Joo, siellä se on. Mutta onkohan se päässyt sinne jo? No, alaspäin se näyttää tuleva. Eiköhän. Hangar. Okei, musta tuntuu, että sillä on kaveri. Joo. Pystytään piilossa. Mene vaan takaisin sinne, se on ihan hyvä paikka. No, esim. Okei. Mulla ei oo rodia niinku tällä. Ja mun pitää olla hyvin varovainen. Täällä ei ketään missä. Wow. Mä jaksen juosta näin kauan. Kun mä tiedän, että sulla on joku taktiikka. Pääseeköhän se täältä pois? Joo. Okei. Okay. Jäikö? Okei, okay, mä otan tuolta hoja. Tuolta menee noin. Täällä on kaksi tyyppiä tappelemassa. Chille. Täältä ei pääs pihalle. Voi kettu. Voi ihan kehtu. Mulla olisi 10 arrovei kyllä, mutta... Okei, tuolla on tyyppi, mä tiedän, mutta... Juostaan pakoo. That's my plan. Juostaan vaan pakoo. Koska siis hommahan on se, että mä haluun nyt saada Iron Miekan tehtyä. Itse asiassa tää onnistuu tää peli, niin tää on tosi hyvä video. Tää on tähänkin mennessä tosi hyvä video kyllä. Myönnettäköön.
Kyllä hittää nää kamat tänne, tuskin täällä kukaan käy. Joo, ei oo käynyt vieläkään. Mä en kyllä halua kenenkään saavan rodia tai bovia jotain. Joo, voidaan itseasiassa mennä takaisin. Kun lähdettiin noin noin. Käyt tekee muutama 10 arrovia. Ei sitten. Syökaplik. Siis. Elä. Okei, okay, no. Nyt mä sanon tälle elä. Tai älä. Mä sanon äsken itselleni vaan, että mun pitää elää. Okei, okay, mä en syö tätä kaplea, koska se ei näytä tulevan sittenkään. Huh, sati iron fullit. Ja nyt meillä on monta timanttiikin. Että vähän ruokaa menee ja silleen. No niin, käyvys nyt tekee tota meille timanttimiekka täällä. Meitä on 4 pelaajaa ja 3 pelaajasta tulee deathmatchia. Okei, nyt meillä on tosi kiire tekee timanttimiekka. Ihan siis tosi kiire. Ja me tehdään arveit samalla. Toivottavasti täällä on edelleen se crafting table, niin kuin mä muistin se. Oh god. Meillä tulee vähän kiire. No me kertaa syödään ennen kuin deathmatch alkaa. No niin, please, come on. Oisko tässä vikas? Crafting table, yes. Noni, sitten äkkiä. Timanttimiekka ja... Jesus, yes. Mäkään haluu. Ja nyt rupee tulee vähän pissahätä kuule. Siis, tää on eka peli mitä mä yritän. Kello on 12:30 päivällä. Mä olin silleen, että hei, mä en oo pitkään aikaa kuvannu. Tiettäkö niinku kuvannu video, mä oon vaan striimailu, niin pitäisikö nyt kuvata videoita? Silleen. Okei, se on 1v1. Sillä on 10 minuuttia aikaa hiilata. Musta tuntuu, että mä pärjän tämän pelin. Mä en tiedä, kuinka loveille se päätyy, mutta mä vuovaan sitä heti, kun mä pystyn. Se on AS Iron Fool. Okei. Meillä on pieni chanssi joka tässä pelissä. Okei. Olisiko Katniss? Okei, GG. Se oli hyvä peli. Se oli niinku oikeesti aika tämmöinen peli. Miksi mä en nähnyt niitä ilotuletteita? Nee. No, anyway. Kiitti kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, jätkää tykkäys ja tilatkaa kanavia, jos ette sitä vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa videossa, joten se siihen asti. Ciao.